katot meitä tänne kuvaajiin päin, tuijottelet puulahkojaan päin, mitä tahansa, mutta koiraa. Koira saa 3 minuuttia tehdä pitkän liinan päässä mitä haluaa, eli talut on pitkänä. Sinä et saa puhua etkä liikkua, ja jos koira sotkee taluttimen, niin sen saa kyllä olla. Eli siihen voit jäädä. Hyvä vaan siihen. Ja aika alkaa nyt. Minuutti jäljellä. Alkaa! Tästä koirea taas. Kiitoksia Heidille, ja sitten me lähdetään Lilin kanssa katsomaan, että mikäs tuota Heidi se siellä lauleskeli, eli kutsuppa koiraa ja katsotaan tuo Heidi taas tuolta.
Kai se voi sillä aikaa hyppiä sinne kaalaan.